Hei, mä oon lastenpsykiatria ylilääkäri Auli Laakso-Santavirta. Mä oon Satakunnan sairaanhoitopiiri lastenpsykiatria vastuuyksiköstä, eli mun työpaikkani on Porissa. Ja sä todennäköisesti olet sitten kans lastenpsykiatria erikoislääkäri tai ainakin tälle alalle aikova. Meillä olisi nyt meidän toinen osastoylilääkärin vakanssi tyhjänä. Ja nyt pääsis meidän poliklinikalle meidän neuropsykiatrista työtä neuropsykiatriseen työryhmään kehittämään. Eli sun kannattaisi katsoa meidän rekryilmoitus, sun kannattaisi soitella mulle ja sitten pistää hakupaperit sisään. Meidän lastenpsykiatrian vastuuyksikkö on aika iso, jos nyt vertailee muihin keskussairaaloihin. Meillä on vuodeosasto, päiväosasto, perheosasto, iso poliklinikka Porissa ja paljon tämmöisiä erikoistuneita työryhmiä ja sitten meillä on pienempi poliklinikka Raumalla. Mä kovasti toivoisin, että tulisit meille töihin. Tervetuloa!